30. marraskuuta vuonna 1939 tapahtui Suomen historiassa äärimmäisen merkittävä käänne. Tänä päivänä 83 vuotta sitten Suomi joutui haluamattaan sotaan idän suuren karhun Neuvostoliiton kanssa. Suomi ei saanut muilta mailta minkäänlaista tukea, ainoastaan sympatiaa lehdistön keskuudessa. Toki tänne tuli jotain vapaaehtoisia, mutta pääasiassa Suomi soti täysin yksin. Suomelta ei odotettu mitenkään erityisen suurta vastarintaa, ja muu maailma ajattelikin, että meidän maamme vallataan aika nopeasti. Mutta mitä oikeasti tapahtui talvisodan ensi hetkinä? Ei Neuvostoliitto marssinutkaan tänne ihan noin vaan, niin kuin ne kuvitteli. Se, mitä talvisodan ensihetket piti sisällään, selviää tällä videolla. Jos sä oot kiinnostunut Suomen sotahistoriasta tai ylipäätänsä mun videoista, niin laitahan ihmeessä tämän mun kanava tilaukseen. Mutta nyt kelataan aikaa taaksepäin päälle 80 vuotta ja vilkaistaan yhtä maamme tunnetuimmasta historian osa-alueesta. Suomen ja Neuvostoliiton välillä käytiin useita neuvotteluita vuoden 1939 aikana, ja näissä neuvotteluissa todella usein Neuvostoliitto vaati, että Suomi luovuttaisi raja-alueitaan Neuvostoliitolle. Lisäksi Neuvostoliitto olisi halunnut vuokrata Suomelta tiettyjä saaria ja alueita omaan käyttöönsä, vedoten siihen, että Neuvostoliitto koki tuolloin Natsi-Saksan suurena uhkana. Näitä neuvotteluita käytiin useita, mutta Suomi ei suostunut yhteenkään rajamuutokseen. Tai joitain pieniä rajamuutoksia oltaisiin suostuttu tekemään, mutta nämä eivät sitten taas sopinut Neuvostoliitolle. Suomi uskalsi laittaa hanttiin idän suurelle karhulle, koska alueen luovutuksiin Neuvostoliitolle ei suostuttu. Lopputuloksena sitten näille kariutuneille neuvotteluille Neuvostoliitto antoi Suomelle viimeisiä varoituksia. Se nimittäin prässäsi Suomea poliittisesti jokaiseen suuntaan, ja tämä johti sitten lavastettuihin Mainilan laukauksiin, diplomaattisten suhteiden katkaisemiseen ja loppujen lopuksi hyökkäämiseen Suomeen raukkamaisesti ilman sodan julistusta. Valtaosa Suomen kansalaisista heräsi marraskuun 30. päivänä vuonna 39 ihan normaalisti, ilman mitään pelkoa tai tietoa sodasta. Elettiin alkutalvea ja etelässä saattoi olla vielä plusasteitakin, eli lumesta ei ollut tietoakaan. Toisin kuin pohjoisessa lunta saattoi olla jo paljon. Suomalaiset eivät aavistaneet, että Neuvostoliitto oli aikeissa hyökätä Suomeen ennen aamu 7. Puoli 7 aikoihin aamulla yksi Neuvostoliiton puna-armeijan osastoista päätti ryhtyä sotatoimiin hieman aikaisemmin, mitä oli sovittu. En tiedä, halusiko he ottaa varaslähdön, mutta tämä osasto ylitti Suomen rajan Lieksassa ja tässä hetkessä ammuttiin talvisodan ensimmäiset laukaukset sekä talvisodan ensimmäiset uhrit tulivat tällöin. Pikkuhiljaa ajan kuluessa eteenpäin rajalla olevat suomalaiset alkoivat kuulla rajan toiselta puolelta ääniä. Panssarivaunuja käynnisteltiin ja saman aikaan vähän sieltä sun täältä alkoi kuulumaan räjähdyksiä ja muutenkin kaikenlaista epämääräistä meteliä. Kello 6.50 se tapahtuu. Asia, jota suomalaiset eivät uskoneet tapahtuvan. Asia, joka järkytti pientä Suomen kansaa. Neuvostoliiton puna-armeija alkaa tykittää Suomen rajaa jokaisella alueella samalla vyöryten rajojen yli. Pari tuntia sodan alkamisesta Neuvostoliitto on aloittanut merisodan käynnin, jossa se pommittaa Suomea mereltä. 9 aamulla Neuvostoliiton ensimmäiset ilmapommitukset iskevät silloin Suomen toiseksi suurimpaan kaupunkiin Viipuriin. Pian Viipurin pommituksen jälkeen Helsingissä alkaa soida hälytyssireenit. Helsinkiä pommitetaan armotta. Kaikkia Suomen kaupunkeja pommitettiin ilman sääliä. Samalla kun Suomen kaupunkeja pommitetaan, niin venäläisistä pommikoneista pudotetaan lentolehtisiä Suomen kaupunkeihin. Näissä lentolehtisissä on perinteistä neuvostopropagandaa, jossa kehotetaan suomalaisia lopettamaan sota
ja suuntaamaan aseet Suomen ja Neuvostoliiton yhteistä vihollista vastaan, Erkon, Tannerin sekä Kajanderin hallitusta vastaan. Tähän propagandaan suomalaiset eivät luonnollisesti menneet. Talvisodan ensimmäisenä päivänä Suomi kokee koko talvisodan tuhoisimman pommituksen Helsingissä. Melkein 10 puna-armeijan pommikonetta lähestyy Helsinkiä ja pommeja pudotetaan suurin piirtein 200 kappaletta. Tämä massiivinen pommitus vei melkein 100 ihmisen hengen ja yli 200 haavoittui. Neuvostoliiton sota Suomessa oli järkyttävää ja raukkamaista, kun siviilikohteita pommitettiin. Mä oon aina miettinyt, että mikä järki sodissa on pommittaa siviilikohteita. Voidaanko sillä pelon tunteella, joka aiheutetaan kansalaisista, oikeasti saavuttaa jotain muuta kuin sitä raivoa siinä kansassa ja kostonhalua? En tiedä. Tosiaan talvisodan ensimmäinen päivä otettiin Suomessa vastaan järkytyksin. Jokaisen suomalaisen elämä muuttui tuona päivänä. Kouluja suljettiin, miehet lähtivät sotaan, naisista tuli lottia ja iso osa suomalaisista joutui evakkoon, jättämään oman kotinsa. Evakuointialueelta poltettiin kokonaisia kyliä ja karjaa tapettiin, jotta viholliselle ei jäisi mitään, kun he vyöryvät rajan yli ja valtaavat Suomen kyliä. Suomen kansan yläpuolella leijui musta pilvi, mutta koko kansa oli valmis taistelemaan loppuun saakka. Jopa Neuvostoliitto ajatteli, että Suomen ylitse kävellään muutamassa viikossa. Se ei ollutkaan ihan niin helppoa, sillä suomalaiset osoittautuivat todella hyviksi sotilaiksi olosuhteista riippumatta. Etenkin kylmänä talvena vihollisen varustus ja taistelutahto oli äärimmäisen huonoa verrattuna Suomeen. Talvisodan henki yhdisti Suomea, joka ikisessä suomalaisessa syntyi palava halu puolustaa omaa maata viimeiseen pisaraan asti. Loppujen lopuksi talvisota kesti 105 päivää, ja se päättyi Moskovan rauhansopimukseen 13. maaliskuuta vuonna 1940. Vaikka rauhaan asti sodittiin ja Suomi sai pitää itsenäisyyden, niin Suomi joutui silti luovuttamaan yli 10% maa-alueistaan Neuvostoliitolle. Noin 26 000 suomalaista sotilasta kaatui tai katosi, 40-50 000 haavoittui ja melkein 1000 siviiliä kuoli. Suomen kansa selviytyi talvisodasta hyvin, ja tämä sota yhdisti kansaa aivan uskomattomalla tavalla. Viha Neuvostoliittoa kohtaan kasvoi, mikä ei tietenkään ole mikään ihme. Suomi soti ylivoimaista vihollista vastaan, saavuttaen äärimmäisiä torjuntavoittoja. Itsenäisyyden säilyminen oli Suomen suurin voitto tässä sodassa. Ei voi kuin olla kiitollinen Suomea puolustaneille sotilaille ja lotille. Se oli tällainen video tällä kertaa. Jos tulee jotain videoideoita mieleen, niin niitä otetaan vastaan. Heitä vaikka peukkuu tällä videolla. Mä lähden nyt menee. Me nähdään seuraavalla videolla. Se on morjes!